Katsotaanpa tässä, mistä meillä on kyse, kun me puhutaan funktioista ja modulaarisuudesta. Toivon, että monet teistä on kahtonut jo ne luentovideot, mutta jos ei ole, niin keskustelun pohjaksi vähän, että mikä tässä on homman nimi, niin käytännössä me tehdään rakennuspalikoita, joista me voidaan eri tavalla niitä liittämällä yhteen saada sitten monimutkaisempia kokonaisuuksia niin, että meidän ei tarvitse koodata samaa asiaa useampaan eri paikkaan niin kuin monta kertaa, ja toisaalta meidän ei tarvitse pitää mielessämme semmoista niin kuin pitkää koodia, vaan me voidaan tehdä palanen kerrallaan, ja sen jälkeen kun me ollaan se palanen tehty, niin me voidaan abstrahoida se niin kuin toiselle tasolle ja käsitellä sitä vaan niin kuin semmoisena blackboxina, että tietoa sisään, tietoa ulos ja jotakin tapahtuu. Meidän ei tarvitse tietää, miten se tapahtuu. Meidän tarvii suunnilleen tietää vaan, mitä tapahtuu. Niin kuin input-output-periaatteella. Me ollaan tehty jo funktioita tai käytetty niitä tähän mennessä jokaisessa ohjelmassa. Printfield-funktio, scanfield-funktio, kaikki tällaiset, mitkä tulee siellä, mitä me otetaan niillä includeilla käyttöön, niin siellä on valmis funktioita. Ja meidän ei tarvitse tietää esimerkiksi, miten printfi saa sen tekstin siihen näytölle, joka me annetaan sinne. Meidän vaan tarvitsee tietää, että okei, tuo komento tuossa muodossa ja tekstiä tulee komentorivin näytölle. Ja mä oon yrittänyt tehdä tähän vähän tämmöisen graafisen animaatiotyyppisen havainnollistuksen, että mikä meillä siellä on se funktioiden ja modulaarisuuden niin kun tapa käsitellä ja välittää tietoa paikasta toiseen siellä ohjelman sisässä. Ja tää on nytten jaettu tällainen kolmeen swimlane-tyyppiseen juttuun, jossa täällä vasemmalla puolella on käyttöjärjestelmä, eli Windows tai Mac tai mikä se nyt kellä onkin. Ja sieltä käynnistetään se teidän tekemä ohjelma, joka tähän mennessä on sisältänyt tämän main-funktion. Ja siellä rattaat rouskuttaa tietoa ja prosessoi sitä ohjelmaa vaihe kerrallaan eteenpäin. Ja kun käyttöjärjestelmä käynnistää ohjelman, niin se aloittaa aina siitä mainista, siellä tapahtuu jotakin lauseita, koodia, ja sitten returni pukkaa ohjelman takaisin, loputtua sen suoritusvuoron takaisin sille käyttöjärjestelmälle. Se, mitä tuossa tapahtui, niin ei ole niin tarkkaan nyt tässä ensimmäisessä vaiheessa vielä. Me katsotaan tätä uudestaan muutamaan kierrokseen. Mutta nytten, kun me lisätään siihen funktiot tähän meidän ohjelmaan, niin me voidaan ne jotkut osat siitä koodista hypätä ja tehdä täällä funktion puolella. Muuten mennään taas samalla tavalla. Käyttöjärjestelmä aloittaa sen koodin, IO I+1. Sitten tulee funktiokutsu. Tee jotain, ohjelma hyppää tänne, I on 0. Skanffataan siihen iihin jotakin ja printataan jotakin. Palataan tuohon samaan kohtaan, mistä lähettiin, ja jatketaan täällä sitä mainissa pääohjelman koodirivien tekemistä niin kauan, kun ne päädytään returniin. Ja palautetaan taas vuorokäyttikselle, eli mitä yleensä sanotaan, että ohjelma loppuu. Se, mikä tässä nyt oli ehkä huomattavaa, on se, että siinä vaiheessa, kun tehdään funktiokutsu, hypätään sinne funktioon, tehdään sen lauseet, niin sitten kun tullaan takaisin, niin me tullaan siihen samaan kohtaan, missä se funktiokutsu oli. Ja sillä on merkitystä sitten, kun me mietitään sitä tiedon välitystä tuonne tuon ohjelman mainin ja tuon funktion välillä. Ää,
Ja se, miten me siirretään funktiolle tietoa, tapahtuu tosiaan parametrien kautta. Nyt täällä funktiossa on tämmöinen int j-tyyppinen parametri, ja se voi ajatella, että se on täällä yksi muuttuja, muistipaikka täällä funktiossa, joka näkyy vaan sen funktion suorituksen ajan, mutta johon ohjelmalla, täällä pääohjelmalla ei ole mitään lukumahdollisuuksia. Se vaan pystyy antamaan tuohon siinä funktion hyppäyksen yhteydessä jonkun arvon, joka kopioituu täältä mainista tuonne funktiolle. Tässä vaiheessa disclaimeri. Vaikka funktioiden nimissä on hyvä käyttää verbejä, koska ne yleensä tekee jotakin, niin yleiset geneeriset nimet kuten tee jotain on huonoja käyttää. Et älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan niin kuin minä sanon, tehkää kuvaavia funktioiden ja muuttujien nimiä. Okei, tämä menee taas näin, että aloitetaan nyt i on 3, i on i plus 1 ja tee jotain ja nyt sinne menee se i. Eli sinne hurahtaa nelonen tuonne parametriin. Täällä tehdään jotakin. Ja nyt se, mitä tehdään, niin oli, tehtiin iille jotakin ja nyt lisätään siihen iihin tuo, mikä tuli jiinä tänne tuolta ohjelmasta. Se ei ole väliä nyt, että mitä tässä tehdään, vaan se, että me voidaan tehdä sillä parametrina saadulla luvulla, sillä tiedolla, mikä ollaan annettu sinne funktiolle purtavaksi niin sanotusti, niin täällä koodiriveissä jotakin ihan niin kuin se olisi tavallinen muuttuja. Tuossa on i plus, minus i plus j. Se tekee sille jotakin ja sitten palaa tänne pääohjelmaan, tekee jotakin muuta ja lopettaa, kun päästään returniin. Okei, sillä me saadaan tietoa funktiolle päin. No, miten me saadaan tietoa sieltä funktiosta takaisinpäin, että me saadaan tämä blackbox-ajattelu tietoa sisään, tietoa ulos, niin aikaan, niin se on tuolla return-käskyllä. Ihan samalla tavalla kuin mainin lopussa on return 0, se 0 on tietoa nytten käyttöjärjestelmälle, että kaikki sujui hyvin. Se on vaan semmoinen sopimus, että 0 on kaikki ok, ja jos siellä on jotakin muuta, niin sitten sitä voidaan ruveta tulkkaamaan, että mikä meni pieleen. Mutta meidän omilla funktioilla, tai niillä kirjastofunktioilla, mitkä tulee includeilla mukaan, niin niillä voi olla kans paluarvoja. Ja nytten täällä katsotaan, niin tämä funktio saa nytten muuten tämän saman lähtökohan, mutta sitten se tekee tässä jotakin välissä ja palauttaa tuon jiin takaisin, mutta lisättynä 8 ja mitä kaikkea sille jille on tuolla ehkä matkan varrella tapahtunut. Katsotaanpa. I on 3, lisätään 1 taas, se saa 4, menee tuonne, i on 0, skanfataan jotakin iihin, lisätään siihen tuo j, ja nytten j saa arvon 4, ja 4 plus 8 on 12. Ja nytten tämä arvo tässä, mikä päätyy tuohon returnin tavallaan kohtaan tiedoksi, mikä palautetaan, niin se palautetaan käytännössä tämän funktion kutsun kohdalle sinne pääohjelmaan. Mikä mahdollistaa sen, että me voidaan käyttää esimerkiksi sen funktion paluarvon tallentamiseen pelkkää sijoitusta niin, että se funktion kutsu on siellä sijoitusmerkin oikealla puolella ja vasemmalla on sitten joku vaikka muuttuja, niin se tieto sieltä funktiosta menee eteenpäin. 12 palautu tuohon ja sitten tehdään jotakin laskutoimituksia taas tuolla eteenpäin ja lopetetaan ohjelma. Se, että tekeekö nämä funktiot mitään järkevää nytten, niin on toinen juttu, mutta tässä on yleensä se, että nämä on vaan nytten esimerkkejä, että tällaista voi tehdä, mutta jos tehtäisiin järkevämpää, niin täällä olisi enemmän tulostuksia ja laskentaa ja tallentamisia, mutta
Mennään vaihe kerralla. No nytten tuolla returnissa on j kertaa i, mutta myös huomata, että meillä on täällä nytten tämmöinen lisäpalikka täällä funktiossa, jossa me pidetään jotakin paikallista muuttujaa ja sen tietoa yllä. Lähetään liikkeelle ja okei, pääohjelmassakin on nytten kaksi muuttuja, i ja j, ja mä oon pistänyt ne tänne vaan lokeron kulmaa, että nähdään koko ajan, että mikä on niiden muuttujien sisältö, kun täällä rivit hyrskyttää menemään, hammasrattaat pyörii. I on i plus 2, eli 0 plus 2, niin sinne tulee ihin 2. Sitten tehdään t jotain sille kakkoselle, niin se kakkonen tehdään niin sanottu arvon välitys. Kopioidaan se i-muuttujan sisältö tuonne parametriin funktiolle, jossa se nyt saa niin kuin, tai jossa se arvo sijoitetaan j-muuttujaan. Ja siellä tehdään toinen i-muuttuja. Huomatkaa, ne on samat nimet, mutta eri arvot. Eli nämä ei ole sama asia, funktiossa olevat muuttujat ja mainissa olevat muuttujat, jos niin kun, vaikka niillä on samat nimet. Ille annetaan arvo 42 täällä funktiossa. Sen vaikutus tänne pääohjelman i-muuttuja ei mitään. Funktiossa meillä on 42 ja 2. Tehdään tulostus, jossa kerrotaan j ja i toisillaan, eli olikin returni eikä printsi. Okei, eli palautetaan täältä niin kuin tuo nuo kaksi laskettuna toinen kertaa toinen. Ja nyt siellä on sitten return 84. Ja tämä 84 nytten kopioituu tänne takaisin tuon t jotain i-kohtaan, joka sijoitti sen j-muuttujaan. Eli tuolla muuttui nyt arvoksi 84. Huomataan, että funktiossa ei tapahtunut mitään muutosta, koska tuo laskutoimitus tehtiin tuossa return-lauseessa ilman, että se sijoitettiin täällä muuttujiin. Täällä kerrotaan taas i kertaa j, eli nyt se otti tuosta jo toisen tuplakertoimen. J-arvo muuttu ja sitten vaan palautetaan return 0. No, näin sitä voidaan tehdä. Miksi me haluttaisiin sitä tehdä näin, niin onko meillä täällä vielä seuraava? Joo. Se on sitten hyvä kysymys. Siitä on meille hyötyä, siksi me halutaan sitä tehdä, mutta katsotaan vielä tämä viimeinen kierros tässä, missä meillä on kaksi parametria tuonne funktiolle. Eli näitä voidaan niin kuin antaa tässä useampia tietoja siinä kutsusta tuonne funktiolle yhteensä silleen, että niille tulee lähtökohtaiset arvot. Lähdetään nyt arvoilla i on 0 ja j on 3 täällä mainissa. Ja asetetaan i:hin arvo 2 sen jälkeen. Ja käytetään tässä i:tä ja j:tä parametreina. Ja kuten huomaatte, niin nytten nämä i ja j menee siinä järjestyksessä, kun ne on annettu tässä kutsussa niihin paikkoihin, mitkä on täällä vastaanottavissa parametreissa, eli ne kopioidaan järjestyksessä, ei sen perusteella, että mitkä nimet niillä on. Tehdään laskutoimituksia, kasvatettiin i:tä kympillä täällä, tehdään tulostusta ja sitten returnia, kerrotaan i kertaa j, 36. Sama juttu taas palautetaan tuohon kutsuun.
ja se kirjoitti sen tuohon J-muuttujaan. Tehdään tuo I kertaa J täällä uudestaan ja saadaan tuonne jotakin laskutoimituksen tulosta ja lopetetaan ohjelma. Mutta siis, jos me kirjoitettaisiin täällä tämä parametrien vastaanotto toisinpäin tai annettaisiin täällä funktion kutsussa ne alkuarvot, jotka kopioivat näihin parametreihin toisinpäin, niin sitten ne olisi täälläkin niin kuin vaihtaisi paikka. Funktiokutsusta funktion parametreiksi, kun tietoa siirretään, niin siellä pitää täyttyä kaksi asiaa. Tiedot pitää kopioida samassa järjestyksessä, kun ne on kutsussa, ja niillä pitää olla semmoiset tyypit, että ne voidaan ottaa siihen sillä paikalla olevaan tietoon täällä funktiossa vastaan. Ja tässä nyt tulee sitten vähän semmoinen niin kuin kytkys takaisin niihin viime viikon asioihin, kun mietittiin tietotyyppejä, että voidaanko me käyttää vaikkapa milloin double-tyyppiä ja milloin int-tyyppiä, jos me kopioidaan tietoa toisesta toiseen, niin säilyykö data ja ei. Samat jutut pätee tässäkin vaiheessa, kun me tehdään kopiointia funktiokutsusta sinne funktioon päin, koska se näiden perustietotyyppien kohdalla tehdään aina niin kuin tämmöisenä, että kopioidaan se sisältö. Munkin tyyppisiä on, mutta niistä myöhemmin. Semmonen tuota niin havainnollistus. Me voitaisiin tehdä myös sama koodina, tai no ei sama, mutta voidaan tehdä funktioita tähän ja demota konseptia koodina. Joo. Tehdäänpäs tähän, ihan lähdetään tästä mainista perusjuttuna ja int-luku on nolla ja car-merkki on tyhjä välilyönti vaikkapa ja lähdetään sitten tekemään, että luku on ja tehdään nyt funktio sille, että luetaan yksi luku. Lue kokonaisluku. Ja muistetaan, että funktion merkki on nuo parametrisulket, ja ne tarvii aina siihen kutsuun, vaikka niissä ei mitään tietoa niin kuin menisi sinne päin. Eli tyhjätkin sulut pitää olla, jotta se ohjelma tajuaa, että nyt tämä on niin kuin funktiokutsu, ja meidän pitää siirtyä johonkin, missä on ton niminen koodinpätkä, kun lue kokonaisluku. No, missä se on? Jaha, chatissa hyvä kysymys. Onko jokin syy, miksi se, että funktiot ei palauta useampia arvoja? On sille syy. Onko sille hyvää syytä? Se on sitten taas niin kuin debatable. Mutta pitää se tietyssä mielessä sen muistinhallinnan pikkasen siistimpänä ja hallittavampana, jos meillä ei ole useampia tietoja, mitä siirretään. Toki meillä on konsteja myös sen yli, että me pystytään palauttamaan tavallaan paketoituna useampia arvoja tietyillä konsteilla, mutta niihin me mennään sitten vasta tuolla myöhemmissä osissa, kun puhutaan tietueista ja näin. Ja pointtereilla oikeastaan voi toimia vähän siihen suuntaan kanssa, että sieltä tulee vähän niin kuin useampia tietoja pois, mutta useampia reittejä myös. Joo, konsteja on. Meillä on ehkä, jos ajatellaan niin kuin teidän jatkokurssien kannalta, niin siellä on sitten niin kuin ehkä helpointa jatkaa sitä tietueen käsitteellä, että jos palautetaan tietue-tyyppi,
niin siellä sitä kautta voidaan saada vähän useampia tietoja pois, koska sitten kun mennään noihin olio-ohjelmointiin, ohjelmointi kakkosessa, niin siellä samantyyppistä konstia voidaan käyttää sitten niin kuin palauttamaan olioita sieltä funktiosta tai metodista. Periaatteessa samanlainen asia, mutta siellä siihen tulee vähän ekstraa lisää. Mutta se on kuitenkin semmoinen niin kuin helpoin ponnahduslauta sinne päin. Pointterit on riskaapelitapa. Tietyssä mielessä joo, allekirjoitan. En itse tykkää hirveästi pointtereista. Mutta niiden käyttö on sitten semmoinen kuitenkin, missä niin kuin on hyvä olla tietäväinen, mitä tekee, koska se menee sitten lähelle sitä muistinhallintaa taas, mikä joudutaan kuitenkin aina kielestä huolimatta ottamaan huomioon. Muissa kielissä on vaan sitten niin kuin eri tavat tehdä se. C:ssä se on tehty näkyväksi pointterien avulla. Tullaan harjoittelemaan niitäkin tällä kurssilla, mutta vasta tuolla vähän, kun ollaan saatu muita työkaluja tähän alle. Niin. Peruskäytöltään pointterit ei ole paha, mutta niissä saa ehkä omaa ajattelunsa nyrjäytettyä vähän helpommin kuin muissa jutuissa sitten tässä C:ssä. Niin. Siksi siitä on ehkä tullut semmoinen maine, että ne on vähän riskaa pelitapa. Mutta joo, jatketaanpa esimerkkiä. Kun meillä on nytten tuo funktiokutsu tuolla, niin me tarvitaan jonkunnäköinen kohta, mihin se sitten hyppää. Ja yleensä mä teen tämän silleen, että kirjoitan tämän funktion määrittelyn, eli ne rivit, mitä siinä tavallaan pikkupalikassa koodia pitää tehdä niin ensiksi. Ja mä kirjoitan sen tänne, yleensä helpoin pistää tänne perään, ja aloitetaan se sillä, että minkälainen tieto sieltä pitäisi tulla takaisin. Ja koska lue kokonaisluku vähän viittaa siihen, että sieltä pitäisi lukea kokonaisluku, joka nähdään, että talletetaan tuohon lukumuuttujaan, niin annetaan sillekin int-tyyppinen paluarvon tyyppi, jolla meidän pitää aloittaa funktion määrittelyt. Sitten sanotaan, että mikä sen funktion nimi on. Tuohan me jo päätettiin. Ja sen jälkeen, mitä tietoja se ottaa vastaan, eli se parametrilista. Tässä ei oteta vastaan mitään, kun ei annetakaan mitään. Ja sitten nuo aaltosulkeet. Ne tarvitaan siihen kanssa. Sitten meidän pitää vaan tietää, että miten me täällä luetaan joku kokonaisluku, joka me sitten annetaan returnilla täältä funktiosta takaisin tuonne lue kokonaislukukutsuun. No, me tarvitaan siihen varmaan joku muuttuja. Mä käytän nytten tuota lukua täällä, koska tämä lukumuuttuja on eri nytten kuin tämä lukumuuttuja. Tää saa olla eri niminenkin. Vaikkapa numero. Sille ei ole mitään väliä. Ja joskus on helpompi pitää niinku kaikki langat käsissään sille, että antaa jokaiselle muuttujalle eri nimen. Totally fine. Mä tykkään itse kuitenkin, koska mä saan niin kun käyttää näiden aaltosulkujen välissä kaikkia samoja nimiä, mitä mä käytän näiden aaltosulkujen välissä, ilman että ne niin kun sotii toistensa kanssa. Niin mä käytän monesti samoja nimiä hahmottamaan itselle sitä sisältöä, että okei, tämän luvun sisältö nytten liittyy jotenkin tämän luvun tai lukumuuttujan sisältöön. Ja se, miten se liittyy, on nyt, että me vaan niin kuin täällä käytetään sitä niin sanottua paikallista muuttujaa siihen, että me saadaan
tieto siirrettyä tänne paluarvon vastaanottavaan muuttuja. Otetaan apumuuttuja status. Tämä on nyt samaa esimerkkiä hyödyntäen, mikä Ilkka teki siinä ohjausrakenteiden, olikohan se 3.4 toisessa videossa, että miten me saadaan scanfin tieto siitä, että onko se lukeminen numeroita onnistunut vai ei. Tulostetaan kehote. Anna kokonaisluku. Ja nytten while ja status. Tarvitaan toiset. Status on scanf. Yksi on merkki tässä kohtaa, vaikka kyseessä on while-ehto. Ja sitten tavallinen scanfi, prosentti d, ja tuohon lukumuuttujaan. Ja nytten, jos... Tuo on yhtä kuin nolla. Tuohon nytten kaksi on merkkiä, koska nytten tuossa tulee se vertailu. Niin jos tuo scanfaus ei onnistu, statusmuuttuja saa arvon nolla, koska se sanoo, että kuinka monta numeroa tuosta, mitä näppäimistölle syötettiin, onnistuttiin alusta lukemaan. Jos se on nolla, eli ei saatu luettua mitään, niin tehdään puskurin tyhjennys. Eli kaikki, mitä siihen näppäimistöltä syötettiin ennen kuin painettiin rivinvaihtoa, niin luetaan ja heitetään roskiin. Ja me voidaan tehdä tämän nyt kahdella tavalla. Tähän voisi kirjoittaa sen while ja getCar on eri suuri kuin nolla, eli luetaan sieltä merkki kerrallaan, eri suuri kuin tietenkin keno n, eli rivinvaihto. Printf. Luettiin roska. Noin. Eli nyt niin kauan kuin jos sinne syötettäisiin vaikka kolme kirjainta, kun luetaan merkkejä, luetaan numeroita, niin se kolme kertaa tulosta, jos luettiin roska. Mutta koska meillä on nyt modulaarisuus ja funktiot tässä, niin tavallaan opeteltavana aiheena, niin tehdään tämä funktioksi, koska tässä nyt on ideana se, että me voidaan aina helpommin tehdä useita funktiokutsuja, kun kopioida se sama koodi, mikä sillä funktiossa on useamman kertaa siihen ohjelmaan. Vähentää virheiden niin kuin tekemisen mahdollisuutta ja näin. Void-tyyppi. Eli ei tehdä mitään niin kuin tietoa takaisinpäin. Lue roskat. Ja tännekin voidaan kirjoittaa tuo void. Elikkä tehdään vaan niin kuin tavallaan varmistus sille, että meillä ei ole tarkoituskaan tähän antaa mitään tietoa. Ja nyt me voidaan tämä sisempi while tehdä täällä funktiossa. Tehdään siististi koodia, että pidetään huoli noista sisennyksistä. Ja voidaan tähän kirjoittaa kommentti, että tyhjennetään näppäin puskuri. Vähän muistii itselle, että mitä tässä tapahtuu. Ja nyt täällä kohtaa, missä tuo koodinpätkä oli,
Me voidaan kirjoittaa vain, että lue roskat, tai no, kaarisulut ja puolipiste. Kävästään täällä. Ja sitten palataan takaisin tähän kokonaisluvun lukemiseen. Noin. Ja kun puheen ollen palataan tänne kokonaisluvun lukemiseen, niin täällä nyt on kaikki muut asiat tehty, paitsi se, että meidän tavallaan tämä funktion määrittely on jo tehnyt meille semmoisen sopimuksen, että hei, meidän pitää täältä palauttaa nytten kokonaisluku. Joku kokonaislukutyyppinen tieto. Se voi olla periaatteessa mikä vaan, mutta toiminnan kannalta meidän tässä kannattaa nyt palauttaa se luettu luku. Näin. No, tämä ei vielä oikein pelaa, koska C:ssä on semmoinen pieni omituisuus, outous, että jos meillä on tämä funktion kutsu ylempänä koodissa kuin mikä sen määrittely on, niin tässä vaiheessa kääntäjä sanoo, että minä en tiedä mitään, nostaa kädet pystyyn ja antaa errori. Joten meidän pitää ennen tätä kutsua sanoa, että hei, meillä jossakin täällä myöhemmin tulee tämmöinen kuitenkin. Ja sitten tämä on ihan tyytyväinen, että okay, aijaa, siellä on tulossa. No, minäpä kahtelin sitten tuolta myöhempää, että mihin pitää mennä. Ja ne tiedot pitää antaa sitten tämän, niin kuin aina ennen tätä kutsua. Ja yleensä hyvä tapa on pistää ne tänne heti alkuun ennen mainiakin. Ja sanotaan niin sanotuksi funktioiden esittelyiksi. Ja nyt meillä on esiteltävä tuo int lue kokonaisluku. Ja täällä nyt pitäisi sitten sanoa, että minkä tyyppisiä parametreja se ottaa vastaan. Eli onko täällä jotakin tietoa täällä sulkeessa menossa sinne päin. Nyt kun ei ole, niin tuo tyhjäkin riittää. Tai sitten voitaisiin kirjoittaa siihen void. Ja sitten pistetään tuo puolipiste. Ja tämä kaikille, mitä funktioita tässä tarvitaan, myös tuo void lue roskat. Void. Pitää tehdä tälle. Mä yleensä teen sen jopa sille, että mä otan tämän ensimmäisen rivin, copy, paste, ja muutan tuon viimeisen. Oho. Viimeisen merkin aaltosulusta puolipisteeksi. Niin silloin voi ainakin olla varma, että ne on samanlaisia. Joo, prototyypissä, eli tuolla esittelyssä, täällä näin, voi antaa, jos siellä on jotakin tietoa menossa, niin sinne voi antaa sen muuttujan nimenkin, mutta ainakin siellä pitää olla se muuttujan tyyppi, mikä siellä sitten niin kuin menisi. Tuosta syystä, mitä minä just sanoin, että kun mä copypastetan täältä sen ylös, niin mä yleensä jätän ne nimet sinne, mutta jos suunnittelee jotakin monimutkaisempaa koodia, eikä vielä tiedä, että mitkä ne nimet tulee olemaan tai tälle, niin sinne voisi kirjoittaa vaan niin kuin jotakin int double char, jotakin näin, jos siellä olisi siis tuommoisia tietoja menossa. Tai sitten siellä voi olla int luku, double numero, car-merkki. Tälleenkin voi tehdä, mutta nytten, koska meillä ei vielä tietoa ole menossa sinne, niin ei tarvitse kirjoittaa mitään. Ja nytten sitten, no katsotaanpa ensiksi, että toimiiko tämä. Onko unohtanut jotakin? Unused variable set but not used, joo. Ei ole mitään hätää tässä vaiheessa. Me voitaisiin tehdä tänne nytten int luku 2 on 0. Ja nytten luku 2 saada se sisältö vaan kutsumalla lue kokonaislukufunktiota uudestaan. Meidän ei tarvitse toistaa koko tätä koodirimpsua täällä mainissa kahdesti. Voidaan vaan sanoa, että
luku ykkösen lue siihen jotakin, luku kakkonen lue siihen jotakin, ja print vaikkapa en. Luku prosentti d kertaa luku 2 prosentti d on prosentti d ja sitten luku 2 ja luku kertaa luku 2. Anna kokonaisluku 5 ja anna kokonaisluku 10. 5 kertaa 10 on 50. Eli tälle. Ja nytten kun huomataan, niin nämä kaksi pientä funktiokutsua sisältää kuitenkin aika paljon enemmän koodia, jota ne suorittaa siinä kohdassa, mutta meidän ei tarvitse ajatella vielä muuta kuin, että okei, maini toimii tälleen. Siinä luetaan kokonaisluku 2 kertaan 2 eri muuttuja ja tehdään sitten printtilauseessa niiden kertolasku. That's it. Sitten kun mennään tänne lue kokonaislukuun, niin meidän ei tarvitse miettiä, että missä kohtaa me käytetään näitä tuolla mainissa. Tietävä, että meillä on lähtökohta. Input ei parametreja, return eli output luettu kokonaisluku. Ja täällä vaan tämä näppäinpuskurin tyhjennys. Eli tällä tavalla me pystytään hyödyntämään sitä funktioiden ja modulaarisen ohjelmoinnin tuottamaa abstraktiotasojen vaihtelua meidän ajattelussa, että meidän ei tarvitse kiinnittää koko ajan huomiota ja ajatustamme koko koodiin, vaan me voidaan palastella sitä ja tehdä niin sanotusti elefantin syömistä, eli tehdään pikkupala kerralla ohjelmia. No. Tätä voidaan sitten hyödyntää myös muuten. Meillä on tiettyjä tilanteita, joissa meidän systeemi aiheuttaa semmoisia tilanteita, joita me ei odoteta. Ja yksi niistä monesti on tuo, että jos me tehdään vaikka tämmöinen, että anna merkki. Eli luetaankin nyt merkkityyppistä tietoa. Tehdään siihen ihan perus kanfi prosentti C nytten ja tehdään se tonne merkkimuuttujaan. Jos ihmettelette, että miksi mulla joskus menee niin kuin kauan, kun mä etin prosenttimerkkiä tai et-merkkiä näppäimistöltä, niin se on just siksi, että ne on tuossa näkökentästä mikrofonin takana, niin pitää mennä aina niin kuin fiilis pohjalta, että osuuko oikea. Mutta näin. Ja sitten jos tehdään vaikkapa, okei, unohdetaan nuo tuosta, nuo kokonaislukujen lukemiset ja tehdään sen sijaan niin kuin pelkkä normaali anna kokonaisluku vaikkapa. Ja tehdään scanfi ja sitten prosentti d ja luku. Annetaan nyt vaikka lukuun ja tehdään muuten samaa, mutta sitten pistetään tuonne luku kakkoseen. Eli meillä on nyt 3 kertaa luetaan tietoa. Ensiksi numero, sitten merkki, sitten numero.
tämä ei nyt tarvitse välttämättä tulostetta, koska me ei olla kiinnostuneita nyt siitä output-puolesta, mutta jos mä painan tähän nyt, että annetaan vaikka se luku 5, tulee anna merkki ja anna kokonaisluku. Ja mä en painanut kuin yhden kerran. Niin mitä tässä nyt tapahtuu on, että kun me luetaan scanfilla kokonaislukutyyppinen tieto, niin se ottaa siitä sen kokonaisluvun, mutta jättää sen enterin painalluksen sinne näppäinpuskuriin. Ja se, mitä sinne niin kuin näppäinpuskurista on tulossa seuraavana, menee seuraavaan kohtaan, mihin se voi. Eli se lukee sen tuohon merkkitietoon seuraavassa scanfissa, minkä jälkeen se pysähtyy kuitenkin vasta tuolla niin kuin kolmannessa scanfissa. Ja tämä voi olla nyt sellainen, että se sinne näppäinpuskuriin jäävät enterin painallukset, kun käytetään scanfia lukemiseen, niin voi tulla yllätyksenä monelle, koska se on kuitenkin sama funktio, mutta riippuen periaatteessa vaan niin kuin tietotyypistä, mitä luetaan, tai järjestyksestä, missä luetaan. Katsotaanpa, toimiiko se näin päin. Niin se voi toimia vähän eri tavalla. Anna merkki. Ja nytten se toimii ihan normaalisti, niin kuin odotettaisiin, koska se, mikä tietotyyppi luettiin ensiksi, oli merkki, ja scanfi käyttäytyy nyt vähän erityyppisesti carry-tietotyypin kuin tuon int-tietotyypin kanssa. Niin. Tämmöisiä tilanteita varten meillä on hyvä tehdä se näppäinpuskurin tyhjennys jokaisen niin kuin tommosen skanfauksen jälkeen. Ja jos nytten niin kuin pistettäisiin tähän, niin mehän voitaisiin pistää tämä while get car on eri suuri kuin ja rivinvaihto, niin tehdään tyhjä. Eihän tämä ole pitkä rivi kirjoittaja, rimpsu kirjoittaa, mutta me voi, ja jos me tehdään se joka kierroksen jälkeen, niin okei, mutta tämä on vähän kuitenkin semmoinen, että se ei kerro, mitä tässä tehdään. Mutta kun me ollaan tehty tämmöinen funktio, kun lue roskat, niin se on jo sitten huomattavasti informatiivisempi täällä koodia luettaessa, että hei, mitä tässä meillä on tarkoitus tehdä. Eli jokaisessa välissä, kun meillä on scanfaus, niin tehdään vaan tuo lue roskat, niin me saadaan tämä toimimaan huomattavasti siistimmin. Noin. Ja okei, nyt meillä on tuossa funktio, joka me tehtiin, niin se sisälsi vähän lisää tietoa, lisää toimintaa tuon printtilauseen muodossa. Mutta se on tässä se pointti. Se ei ole aina se operaatio, mikä meidän pitää tehdä, vaan yksi niin kuin rivi vailia, vaan se on, voi olla hyvinkin pitkä monimutkainen toimitus, jolloin me pystytään se taas ajattelemaan, että no okei, tässä tehdään tuota asiaa ja sillä hyvä. Ja. Nyt sitten kun se on me ollaan tehty tämä lue kokonaislukukin, niin se sisältää sen lue roskat -funktion kutsun, niin tämä voitaisiin nyt tehdä tosiaan, että luku on lue kokonaisluku. Niin silloin me ei tarvitse tätä lue roskatkaan. Eli me taas pystytään vielä tiiviimmin tekemään tämä meidän kutsupuolen homma. Meillä ei ole tässä vaiheessa vielä
lue kokonaisluku vastinetta merkkitiedolle, niin tuo tekee edelleen noin. Me voitaisiin ihan hyvin se tänne koodata, lue merkki. Mutta tuota niin, meidän ei tarvitse tehdä sitä. Otetaanpa tuolta esille tämä kotitehtävät välilehti. Me opiskelijan roolin, niin näette sellaisena, kun teki näette tämä sivu. Mä oon tänne lisännyt tänne kotitehtävien loppuun nytten tämmöisen apuohjelmia .c-tiedoston. Ja nämä on nytten näitä apufunktioita, joita saatte käyttää hyväksi niin kun kotitehtävissä, ohjelmointitehtävissä ihan vapaasti. Ja täällä on justiinsa tuo lue roskat, merkkijonotietotyypille lukeminen, reaalilukutietotyypille ja kokonaislukutietotyypille lukeminen. Pikkasen monipuolisempana, että siihen on tehty enemmän noita varmisteluja, että onko siellä annettu tietynlaisia lukuja ja näin, mutta periaatteessa sama idea kuin tässä, että te voitte vaan kopioida nämä, vaikkapa tuosta nyt te luen merkkijono omaan ohjelmaan. Muistatte esittelyn tänne prototyypiksi. Ja nytten täällä voisi olla sitten sen sijaan, että käytetään lue kokonaislukua, niin me voitaisiin ottaa joku merkki tietotyyppinen tai pistää vaikka suoraan printfiin syötetty merkki jono oli ja prosentti s ja käyttää tässä vaikka sitä luemerkki jono funktiokutsua. No niin, jo, tää oli void-tyyppinen. Elikkä sitä ei voinut tehdä noin. No okei. Tehdään sitten toisipäin. No. Tehdään merkkijonoja, näitä ei ole vielä käsitelty ja ne tulee vasta pari osan päästä, mutta se merkkityyppinen, joo. Noin. Näinpäähän se menee tietenkin, joo. Include string home, aivan. Merkkijonojen käsittely on vähän eriytetty täällä merkeistä. Meneekö tois includella kans? Mikä menee? Meneekö? Okei. Elikkä nytten luettiin roskikin.
ettei tarvitse copypastetta. Tuota ei ole tehty silleen, että se olisi includedettavaa. Mutta mikähän ei estä, ettekö te voi itse tehdä sitä. Se pitää vaan tehdä omaksi .h-tiedostoksi ja sitten lisätä oikeaan paikkaan ja ottaa sitten includella mukaan vähän eri muodossa kuin nuo standardikirjastot, eli se pitäisi ottaa include ja muistaakseni sitten se oli lainausmerkeillä sitten. Mutta yleensä noita kaikkia ei tarvi. Siksi se on ehkä eri tiedostossaan, että copypastella sieltä sitten se ottaa sen, minkä tarvii. Mutta ei mikään niinku tavallaan kiellä ottamasta tuota tavaksi, että tekee siitä oman tiedoston, jonka sitten includea. Se on ehkä pikkasen haastavampi sitten, kun tekee useampia eri projekteja, että missä se aina sijaitsee se tiedosto, että se löytyy, mutta muuten ihan ok. No joo. Tämä sama demo on siellä ohjelmointi 1 listalla suunnilleen sama siis funktiodemo nimellä, mutta en muista ihan tarkkaan, että onko kaikkia näitä yksityiskohtia käyty siinä sitten miten läpi kaikista näistä, missä järjestyksessä pitää asiat olla ja näin, mutta ne on siellä ainakin sille olemassa. Jos otetaan tässä, nyt asiassa ennen kuin mennään eteenpäin, niin onko tästä nyt vielä jotakin, mitä haluatte kysäistä? Ennen kuin kaikki tästä niin kuin katoaa, niin muistutan samalla, että ensi viikolla ei ole taas reflektiokertaa, koska nyt on 2-viikkoinen teoriaosio funktioille, koska tässä on vähän tätä asiaa. Ohjelmointitehtäviä on ihan reippaasti, niin otetaan tämä ja ensi viikko tähän asiaan. Tämä on kuitenkin aika tärkeä asia sisäistää, miten tehdään modulaarisuutta, miten tieto liikkuu eri osien välillä. Ja siksi toisekseen täällä on myös 2 demoa 2 eri tehtävästä, että siellä on tuo 2.2 ja 2.5, joihin on jo valmis demo, minkä avulla voitte päästä sitten liikkeelle myös. Joo. Tehdäänpä tämmönen pikkainen, jos tarvii palata takaisin tähän demoon, niin otetaan tuo koodi tuonne toiseen tiedostoon väliaikaisesti talteen. Ja palataan tässä lähtötilanteeseen ja demotaan pikkasen että miten tuo miksi kannattaa käyttää tätä prototyyppien tekemistä. Eikä sille, että meillähän olisi niin kuin mahdollisuus tehdä näin, että jos otetaan tästä vaikka, että print main funktiossa. Nyt ei tehdä mitään monimutkaisia printtejä eikä muita. Mutta tehdään funktio 1. Kutsu tästä ja sitten returni. Niin meillä on nyt vaihtoehtoja tehdä tämä funktio 1
ykkönen, joko niin kuin äsken tehtiin funktio, tai sitten sille, että kirjoitetaan se tänne ylemmässä koko määrittely. Ja void-tyyppinen funktio ykkönen, ei ota tietoa, ja tehdään printfi funktiossa yksi. Numero yksi. Ja nytten tämä on ihan sallittua, kun kääntäjä tai ohjelma kohtaa tuon funktiokutsun, niin siellä pitää olla tiedossa täällä ennen, että semmoinen funktio ykkönen on olemassa. Siihen yhteyteen on voitu kirjoittaa se koko funktion määrittely, tai sitten jos se on täällä alla, niin meidän pitää tehdä se prototyyppiesittely tänne ylös. Näin. Molemmat toimii ja menee kääntäjästä läpi. Miksi nytten tämä on suositeltavampi tapa tehdä kuin tämä? Osaako joku arvata tai tietää? No, jos me tehdään tämmöisiä useampia. Otetaan tuosta nyt vaikka toinen. Ja tehdään se siitä funktio kakkonen. Niin vaikka me pystyttäisiin täältä mainista nytten kutsumaan kumpaakin, niin entäs jos me haluttaisikin kutsua täältä funktio kakkosesta tuota funktio ykköstä? Not good. No, yksi ratkaisu siihen olisi siirtää tämä funktio yksi näistä nyt ylemmäksi, mutta entäs jos täältä halutaankin kutsua tuota funktiota kaksi? Unohdetaan nyt se, että siitä tulisi niinku kiva ikuinen silmukka. Meillä voisi olla siihen ratkaisuja, mutta nytten me ei pystytä tätä niinku ratkaisemaan pelkällä siirtelyllä, koska funktio ykkönen ei voi olla yhtä aikaa funktion kaksi ylä- ja funktio kaksi niin kuin alapuolella. Niin tapa, millä me voidaan ratkaista se on, että pistetään tänne ylös kaikista noista funktioista tuo prototyyppiesittely. Niin silloin nytten on mahdollista olla sekä yhtä aikaa funktio ykkönen ja funktio kakkonen toistensa edellä sen verran, kun kääntäjä tarvii sitä. Eli me annetaan tavallaan itsellemme enemmän vapauksia siinä, että missä järjestyksessä me ohjelmaa kirjoitetaan, kun me käytetään tätä esittelymuotoa. Eikä sille, että kirjoitetaan funktiot aina sille, että määrittely on aina ennen kuin sen kutsut.